Tässä videossa mä luen teille merirosvokirjaa. Selaillaan tätä ja luen teille tarkemmin sitten noista laivoista. Täällä kannessa on hyvin klassinen merirosvolipuista tuttu pääkallo luineen ja silmälappuineen. Löytyy myös kultahammas ja silmästä tämmönen rubiini. Täällä kerrotaan merirosvojen historiasta, ensimmäisistä merirosvoista ja kulta-ajasta. Sitten täällä syvennytään enemmän merirosvoihin, pukeutumistyyli ja täältä löytyy myös pieni merirosvokielen sanakirja. Voidaan kurkata tänne. Taskuopas piraattien yleisimmistä sanonnoista. Tänne on näitä kerätty tälleen. Muutama. Esimerkiksi Davy Jonesin arkku on merirosvoille varattu paikka meren pohjalla. No, täällä on nämä laivat ja liput. Täällä näkyy Mustaparan laiva, Queen Anne's Revenge, sen tämmönen anatomia. Tähän on listattu 31 osaa tästä laivasta. Täällä näkyy merirosvolippuja. Tää on hyvinkin klassinen ja samoin tämä todella yleinen kaikista leffoissa esimerkiksi. Sitten on tällaisia, mihin mä en ainakaan ole törmännyt kauhean usein. Sitten täältä löytyy näitä erilaisia laivoja. Näistä mä nyt luen tarkemmin teille. Täältä löytyy parkki. Pieni nopea laiva, tavallisesti kolmimastoinen. Alus oli tyypiltään sloopia suurempi ja saattoi majoittaa enintään 90 miestä. Aseistuksena oli tavallisesti enintään 12 kanuunaa. Parkki pystyi helposti piileskelemään saaristossa. Sitten täältä löytyy briganttiini. Isoimpia merirosvojen yleisistä laivoista. Saattoi ottaa 100 miestä ja 12 kanuunaa. Paino oli peräti 150 tonnia ja pituus lähes 30 metriä. Niinpä se pystyi purjehtimaan monenlaisissa oloissa ja oli suosittu vaihtoehto pitkille merimatkoille. Karaveli. Tässä kauppalaivassa oli 2-3 mastoa ja se oli alle 30 metriä pitkä. Leveänä ja kevyesti aseistettuna karaveli silti liikkui ketterästi ja pystyi ottamaan runsaasti raatia. Fregaatti. Yksi suurista Karibian merellä käytetyistä aluksista. Fregaatti oli 3-mastoinen ja siinä oli korotettu keulapakka ja peräkansi. Se pystyi kuljettamaan enimmillään 195 miestä ja 22-28 tykkiä. Ja sitä käytettiin partiointiin merirosvojen uhkaamilla vesillä sekä hitaampien kauppalaivojen saattuina. Jonkki. Aasialaisten piraattien suosikkialus, joka oli lähes 30 metriä ja pystyi kantamaan 15 kanuunaa.
Zonkit olivat enimmäkseen nopeita kaksimastoisia laivoja, mutta toiset niistä oli muutettu rahtialuksiksi, jotka ottivat isomman miehistön ja melkoisen lastin. Täällä on todella upeat nämä purjeet. Sitten on sloopi. Sloopi saattoi olla yksimastoinen tai jopa kolmimastoinen alus, varustettu enimmillään 75 hengen miehistöllä ja 14 kanuunalla. Kapeina, nopeina ja erittäin merikelpoisina ne saavuttivat suuren suosion merirosvojen ja kauppareiden keskuudesta. Kuunari. Sloopia muistuttava kuunari oli sulavalinjainen ja nopea amerikkalainen alus, jota suosittiin Atlantin rannikoilla ja Karibialla. Noin 100 tonnin painoinen alus kuljetti 75 merimiestä ja 8 kanuunaa. Sitten viimeisenä on raakapurje alus. Eräinä suurimpina vesillä purjehtineita laivoina nämä kolmimastoiset alukset olivat sloopeja ja kuunareita hitaampia, mutta pystyivät kuljettamaan isomman määrän miehiä ja tykkejä. Niitä käytettiin yleensä kauppalaivoina, joten ne olivat piraattihyökkäysten jatkuvina maaleina. Eli meillä oli parkki, briganttiini, karaveli, fregaatti, zonki, sloopi, kuunari ja raakapurjealus. Sitten voidaan selata tämä kirja vielä loppuun. Ja jos näet jotain kiinnostavaa, niin voidaan jollain toisella videolla syventyä johonkin toiseen aiheeseen tarkemmin. Täällä kerrotaan elämästä laivalla, miehistöstä, velvollisuuksista, ruoka ja juoma ja näin poispäin. Merirosvogalleria. Erilaiset kuuluisat merirosvot täällä. Täällä on merirosvoja. Pieni infopaketti aina. Nämä onkin useat ainakin nimet tuttuja. Varsinkin jos on katsonut vaikka sellaisen sarjan kuin Black Sails tai sitten ihan nämä Pirates of the Caribbean leffat, niin tulee kyllä tuttuja nimiä vastaan. Täällä on merirosvotarinoita. Täällä on paljon tässä kirjassa tällaisia lukuja, mitä voi availla ja kurkistaa. Merirosvohyökkäyksistä. Täällä näkyy merirosvojen aseita. Granaatti, mosketti, väkipyssy, maalspiikki. Sitten aarteista kerrotaan. Täällä näkyisi olevan aarekartta, Aaresaaren kartta.
Täältä löytyy joku tällainen infopaketti Jamaikan kadonneista aarteista. Kerrotaan elämästä maista. Täältä löytyy 18 vuosisadan pelikortteja. Vankeus ja tuomiot. Rangaistukset. Ja tarua. Täällä varmasti tunnetuimpia, ellei tunnetuin. Merirosvotaru, eli Pirates of the Caribbean elokuvat. Täällä on aikajärjestystä, merirosvojen historian merkkipaaluja. Löytyy merisanasta. Täällä näkyy vielä sitä karttaa. Caribbean Sea, South America, Caribbean Islands. Täällä Jamaica.